Jaha, jaha. Niin uskomatonta kuin se onkin. Olemme saapumassa Pärnuun. Pärnuun olemme saapumassa. Kyllä ei tää normaali tuuli ole tää, kun puutkin taipuu tolleen. Mut niin vähän semmonen keli, että saa nähdä ruppeeko satamaan. En oo kattonut säätä vielä. Olemme kelien armoilla täällä. Mut ihan hyvin meni. 97 kilsaa piti polkea, että sai aamukaffet. Et se oli vähän niinku Lapissakin, et heti kun meni sanomaan, että täällä kyllä pääsee kahville, niin eipä vaan päässytkään. Yksi kauppa oli, Coopin kauppa oli siinä, kun Haapsulasta lähdettiin tänne päin, niin siinä heti mitään muuta ei ollut. CC Shoppi oli, moottoripyöräliike, tarvikeliike. Mut nyt on aamukahvit juotu. Eli nyt ollaan niinku herätty sitten tähän päivään ja tästä pitäisi olla joku, kyllä me varmaan niinku Pärnuus ollaan jo, mutta toi navigaattori näyttää jotain 3 kilsaa, vajaa 3 kilsaa niinku pääpaikkaa. Mutta ajattelin, että otetaan vähän tämmöstä esikaupunkimaisemaa tästä videolle. Se nykyään pystyy ton puoli tuntia ihan hyvin näköjään. Siinä kestää joku 15 minuuttia ladata, mutta puoli tuntia, 20 minuuttia, vähän riippuu. Täällä haisee viemäri, jos ette huomannut. Kyllä näissä vähän erilaiset on talot täälläkin. Teräviä kattoja on. Havupuut ruppee vähenee. Tällaisen havainnon olin tekevinäni. Ja maissiakin kasvoi jo pelloilla. Kyllä se vaan ilmasto muuttuu. Ilmasto alkaa muuttumaan, toi meri Itämeren ylikö tuli, niin sirkat laulaa yöllä ja kohta ne on kaskaat vai mitä ne on. Mutta toi taivas kyllä näyttää vähän siltä, että kohta täytyy varmaan vähän säätiedotusakin tarkkailla. Mut ensi vaikutelma Pärnuusta on ihan tämmönen. Täällä on Virossa paljon vanhoja puutaloja. Paljon vanhoja puutaloja. Tästä kun mä menen tonne autotielle, kun tää koko ajan pomppii tää hakkaa. Täällä on varmaan reilu 20 lämmintä. Parikymmentä varmaan. Hautausmaata. Nyt on kirkko näkyy tuolla suoraan edessä, eli se on vähän niin kuin merkki jostain. Hingemaa, Matuseidburo. Täytyy vähän opetella virota samaan. Hyvin se meni taas toi satku tossa. Vaikka no, mulla oli 50 grammaa kuivalihaa ja puoli pussia maissilastui. Ja litra oli vettä ja sillä me pärjättiin toi satku. Sillä me pärjättiin hyvin eikä niinku ahistanutkaan. Et pysyy niinku ihan voimissaan vielä. Sen verran kun tuossa 3 viikkoa lepäs, niin sen verran ylimääräistä tullut kroppaa, ettei ollut moksiskaan. Joo. Esikaupunkialuetta. Siellä oli Haapsulassa kiihdytyskilpailut. Sen takia siellä oli niin paljon niitä mopopoikia ja ynnä muita päristelijöitä. Nyt me mennään tonne rantaan.
Pitkästä aikaa näemme vettä. Mistäs me mentäs sinne? Ja tää on nyt hemmetin hieno homma, kun kello on näin vähän ja me ollaan jo niinkö saavutettu päämäärä. Eli mun täytyy muuttaa tää homma nyt niin, että ei me päästäkään tonne nyt. Mut olisin mennyt noita veneitä ihailee. Silleen, että niin mä lähdetään aamulla aikaisin liikkeelle. Ja kun Lapissa pystyy ajamaan vaikka yötäpäivää, kun siellä on valosaa, niin täällä se ei enää onnistu, niin me lähdetään aikaisin aamulla liikkeelle ja sitten me saadaan levähettyä niin se nukkumaan meno, niin mulla kestää aina se nukkumaan meno, niin täällä on tämmönen. Käänny vasemmalle, sitten käänny oikealle. Tämmönen ranta. Siinä on majoituspaikkaa, telttaakin löytyisi siinä, siinä olisi meikäläiselle mahdollisesti. Se on vaan niin outo kun näin aikaisin sitten lyövät telttaa pystyyn tai. Mut se on vaan nyt opeteltava uusi tyyli. Ei tässä muu auta. Ahan, täällä joku joki sotalaivakin on tuolla. Oikein. Näkyykö se sinne? En tiedä. Toinenkin silta. Pärnu. Tää on vissiin vähän isompi kuin Haapsalu, mä luulen. Kolisekaan. Siellä on kartingrata oikealla. Joku ajelee. Täällä oli paljon tommosia moottoriratoja, että Sebastian Loeb on vissiin aika kuuluisa täällä. Eikö se ole virolainen? Lööppi. Moottoriharrastusta paljon. On se kyllä vaan jännä mennä. Oiko hienon näköisiä puisia taloja. Pakko näyttää. Pakko näyttää. Tämmöisiä näitä vanhoja. Sitten toikin on niinkö, ei niissä on niinkö. En mä tiedä, toi on vissiin uusi, mutta se on niinkö tehty vanhan näköiseksi. Toi toinen on kyllä vanha. Mä oon täällä poikittain täällä tuolla toi sotavehje. Poikittain täällä pyörätiellä kuvaamassa, enkä huomaa yhtään ihmisiä. Virossa mä oon käynyt. Latvia, Liettua en oo. Et huomenna mennään sit Latvia raja yli, pamotellaan huomenna aamulla ja päivällä. Ja kyllä mä luulen, että tässä voi tulla kyllä vähän reittimuutoksia. Katsotaan nyt. Tämä vähän mennä, kun liikkeelle lähtee, niin siinä voi vähän tulla sotasuunnitelmiin muutoksia. Belgiassa mä haluaisin käydä siellä. Mä en oo käynyt. Puolassakaan en oo käynyt. Latvia, Liettua, Puola, Belgia, niissä en oo käynyt. Sitten Raspuri olisi kyllä kiva käydä se EU vedellä fillarilla sinne. Nähdään sekin. Niin ja sitten se kato se Antwerpeni, mikä se on. Se on nykyään niin kokainikeskus, kun EUssa vedetään niin paljon kokainia. Niin ajelee se satama ohi, niin on repukki täynnä koksuu jo. Se täytyy käydä kokeilemassa. EU
tyypit vetää niin paljon kokainia, niin se on nykyään Belgiassa on niin suurin kokainisatama. Kuulemma. Isopojat kertoi. Joo. Mut se Strasbourg, se olisi kyllä. Ja sit toi Portugali, sen on käynyt. Et se tulee, ei tuu. Se on vaan Portugali, se on niin siellä syrjäs yksinään, mutta sen mä kyllä haluaisin käydä siellä. Mut katsotaan nyt, mennäänkö rannikkoa pitkin vai kuinka pitkälle yleensä mennään. Ja sitten tietenkin on noita pieniä maita, missä ei ole käynyt. Kunhan nyt sinne Välimerelle, Gibraltarille mennään, mitä tietä mennään, niin se on vielä sit salaisuus. Vasemmalle, Jaha. sitten saavut määränpäähäsi. Ja nyt ollaan sit keskustassa. Tää on nyt sitten Pärnu. Nyt me olemme, eli nyt me vedetään oikealle tästä varmaan Kesklin Center. Mä sammutan navigaattori. Bensan hinta näkyy siellä paikallinen 1,714. Ja sammutan navigaattori. Navigaattorin. Eli tuolla on tuo kirkko. Me mennään sitä kohti. Eikö kirkko yleensä ole aika keskeisellä paikalla? Metrin päästä käänny vasemmalle. Eikö se sammunutkaan? Sammun nyt. Pakko pysähtyä. No niin. Mennään uudelleen toi Jorpakon yli. Olihan tää Virossa joku joki. Joo. Käsi. Tuolla on toinen silta. Toisella puolella joku tyyppi yrittää sytyttää tupakkaa tässä sillalla. Mä vähän epäilen, että onnistuu. Ja oiva paikka yrittää kuitenkin. Täytyy nyt elämässä haasteita olla. Tää on sit Vanasadama, eli venesatama. Vanasadama. Kartalla. Uskokaa tai älkää, niin siinä lukee. Vanasadama. Mut mihinkään mä nyt osaisin ajaa. Nyt on sunnuntai. Jos mä haluaisin löytää ihan ytimen, niin mikä on Pärnun ydin? Kyllä mä luulen, että me aletaan olemaan siellä. Jos mä siihen kirkolle ajelen ja
Sitten ollaan ihmettelemään mitä mä teen. Kello on vissiin vasta 4. Käänny vasemmalle, sitten käänny Miten toi taas huutaa toi vehje tuolla? Mitä kummaa? Mikäs siellä on? No.